Mitä sä oikein teet täällä? Pakkaa. Huomenna aamulla on aikainen lento. En jaksa aamulla. Ahaa, okei. Okay. Niin huomenna on lauantai. Mut lauantai ei ole paljon lentoa. Mut ei, älä, lopeta. Paat kamat takaisin siihen lattialle. Meillä on nyt huomenna EM-semi Tanskaa vastaan. Älä liitti. Ei meidän huomenna vielä ole tarkoitus lähteä mihinkään. Älä liitti, meidänkö? Kyllä. Me otettiin tänään Ruotsista 3-0 niskalenkki ja se oli sillä selvä. Aa, se Ruotsi, missä on kuulemma jotain EM-mitalistiakin. Siellä on, mutta nyt on Suomellakin muutama EM-mitalisti lisää. Se on muuten aika maistuva uutinen. Eikö ookki? Panna toho sille. Kiitos. Yes. Eli huomenna Tanskaa vastaan, EM-semi. Pannaan 3-0 taulua taas.